Nyt. Jee, taas pelaamaan. Logs Fruitiin me grindataan Dragon Scale. Joo, me yritetään upgradea meidän Darkblade. Yritetään upgradea meidän Darkblade. Me tarvitaan 15 Dragon Scalea ja me ollaan aika hyvin tehty. Me ollaan oltu niinku puoli tuntia saada 2 Dragon Scalea. Niin, tosi vähän. Niin. Joten jos te voitte likettää ja tilakaa tätä kanavaa. Me ollaan tosi kiitollisia. Niin. Ja me voidaan arvaa 10 euron PS-kortteja tai pleikka, jos laitatte kommenttia. Joka kommentoi voi saada yhden. Ja me tehdään välillä... Likettäkää tätä videota, että me saadaan enemmän onnia. Ja kommentoikaa, mitä te haluatte seuraavaksi. Koska mä yritän tehdä niinku 10 minä, mutta... Sitten kun me saadaan 100 tilaajaa, niin sitten me tehdään live. 2 tunnin live. Joo, mutta me vaihdettiin vähän sääntöjä, että sitten kun me saadaan 100... Niin, että mikä se olikaan? Mä oon niin... Niin tässä... Miksi mulla on niin huono muista? Ajaas! Me tehdään se vasta kun me saadaan 50 likeä, siis tilaajaa. Sitten kun me saadaan, niin mä aion tehdä video, jossa mä yritän tehdä ne, että se joka kommentoi eka, niin se aikoo saada joku kortti 15 euron verran. Se kertoo meille siihen viestiin, että mikä postiosoite, niin me lähetetään se sinne. Okay. Ja se on 15 tai 10 euroa, sitä ei vielä tiedä. Niin. Ja se voi laittaa... Vähintään, se on enintään 15 euroa. Se voitte saada niinku PlayStation kortin. Tai... Ehkä 20 euroa myös. Tai PC tai Xbox. Kommentoikaa, minkä kortin te haluatte. Joku se. Oh, hiljattu. Joo, paitsi lapset saa katsoa, me vaan laitetaan se. Muutenkin se tulee vasta, kun me saadaan 50 tilaajaa. Sitten, kun meillä on 1000 tilaajaa, sitten tulee spessu 10 tunnin live. Niin. Jaha, voi kestää ehkä pari vuosi tai pari vuotta. Se live ei ole kestää niin kauan. No, ehkä jotain 3, 4. Se aikoo olla vaan pari tuntia. Jos te haluatte lisää näitä arvontoja, niin liketkää tää. Joka 50 tilaajaa, niin sitten tulee uusi arvonta. Ja sitten kun meillä on 50 tilaajaa, sitten tulee aika spessu arvonta. 40 euroa. Ei, se tulee vasta 100. Ja sitten seuraavaan 20. Ollaanko me saatu yhtään enempää? Ei. Meillä on vieläkin 2 ja siis vasta. me voidaan tehdä monta videoa tästä, nyt on vaan... Tää on vasta 1. Niin, me tehdään monta osaa. Me varmaan saadaan niinku vain 1 Dragon Scale. Niin, ja tilatkaa tää kanava. Me yritetään tehdä meidän parhainta. Te voitte vähän auttaa. Me lopetaan sitten YouTuberi, koska... Sitten meillä on 200 000 tilaajaa. Ei, me ei lopeteta YouTuberia koskaan. Okay. No me voidaan sitten, kun mulla on 27-vuotiaat. Joo, me ei oikein osata editoida, niin älkää sitten vihaakkoa tai... Me osataan, me paitsi siinä kestää liikaa sitten tehdä joka päivä video. Niin, mutta jos te mä voin nimenomaan katsoa mun tilaajojen hakua. Joten jos sä et kommentoi, niin mä... Ja tässä arvonnassa sitten kun on 200 tilaajaa, niin sitten tulee vähän spessumpaa. Roblox-lahjakortteja, jos pelaat, voitte laittaa kommenttiin. Jos te voisitte nopeasti lähettää meille kaverikutsu, niin se alkoi olla Pelijankka 15 on meidän käyttäjänimi. Eli lähettäkää sille kaverikutsu. Jos te haluatte meidän kaveriksi. Ja teidän pitää sitten te voitte laittaa teidän käyttäjänimet kommentteihin. Ja sitten kommentteihin, ei passwordeihin, vaan käyttäjänimet. Niin. Niin sitten me voidaan... me saatiin 1 Dragon Scale. Oh, nice. Vielä 13. Me tehdään ainakin 6 sellaista. Voi kestää ehkä tunnin. Ei.
Tai sitä ei vielä Se on vielä tiedetä. 12. 12 Dragonscalein vielä. Joo, 12 Dragonscalein Ja vielä. me voidaan tehdä Roblox-servatoin. Jos te... Toinen Dragonscale. Nyt tulee paitsi. Nyt sitten. Me voidaan niinku, jos te haluatte friendaa meidät. Laittakaa teille. Me voidaan giftaa teitä. Se kuka eka kommentoi, me voidaan giftaa sille, jos haluu Robloxissa vaikka jotakin, vaikka Dark Play. Laittakaa teille. Joka vuosi niin mä annan yhden ilmaisen asian teille. Dragon Scale, nyt tulee paljon. Kuinka meillä on nyt? 5. Joo, 5 Dragon Enää Scale. 10. Elikkä tässä ei kestäkään niin kauan, ehkä 3 osaa tehdä. Niin. Me tehdään joka osa 10 minuuttia. Niin, ettei tuu tylsää. Ja näitä voi katsoa siis joka päivä. Niin. Mulla on tosi kiitollinen, Miten? että te tilaatte kanavan tai painatte liikkeen. Joka päivä tulee yksi uusi osa. Niin. Tai no, Joten jos tänä päivänä tulee kaikki osat. Ei. Joka päivä tulee yksi uusi osa. Mutta jos sä et näe uutta videota joskus, niin sitten mä oon jossain reissulla tai jossain. Niin. Mutta suurimman osan päivistä pitäisi olla uusi osa. Me reissataan aika paljon niin. Joten Meidän tavoite olisi päästä 1 000 000 Meidän tavoite on päästä... meidän tavoite on ekana saada 100 ja sen jälkeen 500 on. Ja sen jälkeen 1000 ja sen jälkeen Joo. vähän isompia lukuja. Joten laittakaa tänne like ja painakaa Ja like-nappia. painakaa kommentteja. Ja laittakaa teidän lemppari... Laittakaa teidän lemppari Roblox-pelejä, me voidaan testata niitä. Kommentteihin. Laittakaa teidän lemppari Roblox-peli kommentteihin. Sitten me voidaan niinku myöhemmin testata niitä, siis kun me ollaan tehty täällä valmis. Onko vieläkin 5 Dragonscale? Vieläkin... Yhdessä videossa on jo 3 katselukertaa. Joo, 3 katsokertaa on meille aika hyvä, koska me ollaan aika huonoja YouTubeen. Paitsi suurin, me toivotaan myös katselukertoja, eli katsokaa Sanokaa sun iskälle. Ja tosi paljon meidän tilaajille. Voisitte te laittaa kommentteihinkin, että ootteko te meidän faneja vai ootteko te vaan tilaajia. Sanokaa teidän isille, teidän äitille, kaikille niille. Laittakaa liikkeen. Frenda! Jos teillä on Joku... Jos te katsotte kännykällä. Me tehdään lopetetaan tää pikkusen aikaa, Joo. koska me mennään tekemään yksi Pirate Raid, joka tuli. Joo. Jossa me Ja sen jälkeen me tehdään uusi osa. Joo. Me tehdään joka päivä uusi osa. Joo. Ja me tehdään ihan sama. Joo, me lopetetaan tää hetkeksi. Pysäytään tää hetkeksi. Ei. Joo. Sitten kun me lopetetaan tää video, sitten kun me ollaan saanut fruutti varmaan saadaan. Hei, kato kuinka pelataan kestää. Jos me päästään nyt irti, niin sitten tässä on aika vielä, mutta voi kehittää. Ja yhden lopettaa sitten kun me ollaan tehnyt. Tässä aikoo kestää hemmetin kauan. Ei jää niin. Light on niin hyvä. Ja please meidän tilaajille. Täkätkää tää Whatsappissa kaikille teidän friendeille. Jos te Teidän kavereille, teidän iskeille, teidän siskoille, teidän veljeksille, äitille. mulle äitille, kaikille niille, että laittaa like näihin videoihin ja tilaa kanava. Ja meidän jotkut videot on englanninkielisiä, että tulee vähän enemmän katselukertoja. Sitten me aletaan tekemään niinku vähän suomen kielellä, että lapsetkin näkee näitä. Tää ei oo tehty jos lapsille. No, vaikka ei ne näkee niitä. Tapa. Aktivoi mun buudhan. Ja niin, me voidaan joka viikko, jos me ollaan Robuxei, niin me voidaan giftaa teille. Ei, se on joka vuosi, koska me saadaan joka vuosi aika paljon. Tai kuukausi. Niin me voidaan giftaa teille permanent fruitti, jos te täkäätte nimen tähän. Tai ja aika harvinaisesti tahpleidi. Joo. Miten mä kuokin?
Okei, me saatiin se Foodie Superioriksi. Tokataan äkkiä. Joo. Yes! Joo, nyt me siis lopetetaan tää video. Ja muistakaa laittaa like ja kommentoikaa teidän lemppari Roblox-peli. Me voidaan myöhemmin pelata niitä. Joo, ehkä tänäänkin pelataan, joten laittakaa kommentteihin äkkiä. Joo. Ja hei hei!